Hyvää huomenta, rakas. Neuvolassa käyty. Mä kerron teille vähän myöhemmin lisää, että miten siellä meni, mutta nyt mennään hakemaan Lukakselle lisää vaatteita. No nyt on pojalle lisää vaatetta. Siis kattokaa. Melkein ajoin puuta päin. Täällä on vähän liukasta. Mutta onneksi on hyvät nastarenkaat. Täällä haisee kissan pissa. Me tultiin Lukaksen kanssa nyt käymään täällä meidän ihan omassa kodissa, koska mä tulin tänne kuvaa teille yhden videon. Mutta ennen sitä mä voisin nyt kertoa teille, että miten meillä meni tuolla neuvolassa. Ja tänään tosiaan annettiin Lukakselle rotavirusrokotteesta ensimmäinen osa, joka meni suun kautta. Ja Lukas otti sen tosi hienosti, se tykkäsi siitä. Se söi sen ihan kiltisti ja maiskutteli vaan suutaan. Et se oli ihan ok, ei siinä mitään. Nyt vaan pitää toivoa, ettei ihan hirveästi tulisi mitään mahavaivoja tai nousisi mikään kuume tai mitään, koska se on hyvin mahdollista. Kuukausi sitten Lukas paino neuvolassa 3 kiloa, 976 grammaa. Ja tänään Lukas painoi 5 kiloa ja 70 grammaa, eli paino on tullut yli kilon verran. Ja pituutta Lukaksella oli kuukausi sitten 51,5 senttiä ja tänään pituutta oli 56,6 senttiä. Ja pään ympärys oli kuukausi sitten 37,7 senttiä ja tänään pään ympärys oli 39,6 senttiä. Että kyllä toi poika vaan on kasvanut. Terveydenhoitaja on kirjoittanut tänne: tyytyväinen, rauhallinen lapsi, iho siisti, hymyilee, tulee hyvin katsekontaktiin. Tässä on Lukaksen ensimmäinen ihan omalla nimellä tullut virallinen kirje. Oltiin saatu myös ystävänpäiväkortti. Nyt avataan Lukaksen ensimmäinen oma kirje. Mä kyllä tiedän, mikä täällä on. Tässä on Lukaksen ihan oma Kelaa-kortti. Mullekin oli tullut joku kirje. Laskuhan tämä vaan on. No eiks mä mukaan ole maksanut tän sähkölasku jo kertaalleen? Taasko mun täytyy soittaa ja sanoa, että mä oon maksanut sen jo. Mä niin vihaan niin kun laskuissa sitä, että sä oot maksanut sen laskun just kun sulle on lähtenyt siitä maksumuistutus. Niin sit joutuu aina selvittelemään, että no onko se maksu tullut perille ja oonhan mä nyt maksanut sen ja voinhan mä nyt heittää tämän maksumuistutuksen menemään ja niin poispäin. On niin rasittavaa. Seuraavaksi me ajamme tästä nyt tonne meidän toiseen kotiin, käydään siellä syömässä ja haetaan mun äiti, koska meidän täytyy viedä se töihin. Sen jälkeen me palataan tänne takaisin, kun ollaan otettu sieltä vaunut mukaan ja käydään vaunulenkillä ja sen lisäksi mennään sitten käymään jäsenkorjaajalla valmiina jatkamaan matkaa. Mä kyllä tiedän, että meillä ei ole kotona yhtään mitään ruokaa, joten mä käyn ehkä kaupasta hakemaan nopeasti jotain syömistä kotiin. Niin kuin näillä lähtee.
On se vaan jotenkin niin epäreilua. Miksi toiset otetaan niin pienenä pois? No, ainakin meillä on semmonen oma pieni suojelusenkeli tuolla jossain. Sieltä on peräisin Lukaksen toinen nimi. Käytiin tossa tosiaan viemässä Lukaksen kanssa kynttilät mun toisen pikkuveljen haudalle ja mun isän vanhempien haudalle, eli mun mummon ja papan. Mutta nyt on aika suunnata kohti jäsenkorjausta. Aika nätit noin mun jarrutusjäljet, jotka mä tein aikaisemmin päivällä. Alun perin mä meinasin, että jos me oltais menty vaunuilla sinne jäsenkorjaajalle, mutta koska tässä on vielä yli puoli tuntia aikaa siihen, niin mä tulinkin sitten autolle ja pistin vaunut takaluukkuun ja mennään tällä autolla sinne. On paljon silleen kivempi lähteekin sieltä sitten pois, ei tarvitse niinku vaunuilla erikseen kävellen lähteä tulla vielä tänne, kun on auto jo siellä. Mä vaan vähän mietin tässä, että miten tän kuluttais tän yli puolituntisen, että kävisinkö mä nyt kaupassa. Mutta koska mä oon käynyt täällä Vilppulassa jo molemmissa ruokakaupoissa, niin en mä todellakaan kehtaa mennä niihin enää toista kertaa. Mun pitäisi mennä Mänttää. Mut sit taas puoli tuntia on ehkä liian vähän aikaa siihen, niin ehkä me sit vaan ajellaan tai jotain. Mä oon viime aikoina huomannut, että mä unohtelen ihan hirveästi asioita. Mä en muista yhtään mitään. Niin mun piti käydä hakea itselleni kalenteri. Ja hommasin tällaisen, näkyykö tää tässä? Tämmösen muumikalenterin. Tää on tämmönen äärettömän söpö. Tossa on joku pieni tahra, mutta toivottavasti se lähtee ihan pyyhekumilla tai jollain. Mutta joo, kävin hakemassa tässä nyt itselleni kalenterin. Mikä se oli, mihin me ollaan menossa? Niin, jäsenkorjaaja. Tässä sen huomaa, mä en muista mitään. Niin, jäsenkorjaaja aika on 20 minuutin päästä. Niin me varmaan lähdetään tästä pikkuhiljaa ajelemaan sinne päin. Mihin tultiin? Et oo ennen käynyt täällä. Katsotaan vähän, että sulla on kuule kaikki luut ja nikamat ynnä muut paikallaan. Niin. Täällä vähän sataa lunta, ellen sanoisi. Sää on niinku 5/5. Eli 0/5. Ei se mitään. Lukas. Ollaan kotona. Oot sä lentoon lähdössä? Ootko? Ootko lentoon lähdössä? No herra jestas sentään. Joo. Me tosiaan käytiin siellä jäsenkorjaajalla ja se kävi Lukaksen läpi varvasvarpaalta ja jalat ja selän ja kaikki paikat. Ja tuomioksi saatiin selän toispuoleinen kireys. Sitten luultavasti niskat on vähän venähtänyt synnytyksessä. Ja sitten selkärangassa on tuolla jossain kohtaa vähän sellaista nikamalukkoa. Mutta ei nyt ole mitään vaarallisia ja niitä saadaan ihan hyvin hoidettua. Eikä niitä tälleen huomaa, että olisi yhtään mitään. Mutta se sitten kun tommonen ammattilainen käsittelee, niin se löytää yhtä sun toista. Mutta mä sain häneltä sieltä sitten sellaiset ohjeet, miten mä voin itse vähän silitellä ja hieroa Lukasta eri paikoista. Niin sitten sellaiset kireydet ja muut tommoset vähän helpottuu. Mutta oli ihan kiva käydä siellä jäsenkorjaajalla, tsekkaa, että kaikki on silleen ihan ok, ei ole mitään sen suurempaa. Aikaisemmin Lukas on saanut myös vähän sellaista hermoratahierontakäsittelyä, ihan vähän. Sitten kun Lukas on saanut syötyä
niin mun olisi tarkoitus ruveta leipoo unelmakääretorttua. Mä en ole koskaan tehnyt sellaista, mutta nyt mä ajattelin kokeilla, koska mä haluan tehdä jotain hyvää. Siinä on mun erittäin kaunis luomukseni. Mutta ei se mitään, ei se ulkonäkö, vaan se maku. Ja toi on oikeesti ihan sairaan hyvää. Mä oon pari kertaa mitannut Lukakselta lämmön, mutta ei sillä ole ollut lämpöä, ei kuumetta eikä mitään. Eli ainakaan vielä ei ole tullut mitään haittavaikutuksia siitä rotavirusrokotteesta.